olen viime aikoina tuntenut itseni taas vähän stressaantuneeksi. Työt on alkanut loman jälkeen ja elämässä on ollut sellaisia muutoksia, jotka on saanut mut miettimään, että mitä mä oikeastaan haluan. Lisäksi on ollut aika paljon kaikkea tekemistä, esimerkiksi pihalla ja puutarhassa. Omenasato on kypsynyt ja vaikka se on aivan ihanaa saada niitä omia kotimaisia omenoita ja keitellä niistä hilloa, niin sekin on paljon tekemistä. Ja välillä on tuntunut siltä, että mun pitää taas muistutella itselleni niitä keinoja, miten eletään hetkessä ja miten rauhoitutaan. Joskus on hyödyllistä pysähtyä vähän tarkemmin miettimään sitä, että mikä mua nyt oikeasti stressaa. Onko se joku tietty aikataulu? Voiko sitä aikataulua jollain tavalla muuttaa niin, että se olisi helpompi? Onko se joku muu semmoinen käytännön asia, jonka voi muuttaa? Voiko esimerkiksi tehdä enemmän etätöitä sen sijaan, että olisi pakko aina mennä sinne työpaikalle? Joskus tollaiset pienet muutokset voi tehdä siitä elämästä helpompaa. Mutta sitten on myös niitä tilanteita, että se koko elämä tuntuu erilaiselta kuin mitä itselle sopii. Ikään kuin, että elää niin kuin väärää elämää tai väärän ihmisen elämää. Ja silloin tietenkin tarvitaan ehkä vähän isompia muutoksia, että se stressi helpottaisi. Koska jos sä yrität tunkea itseäsi sellaiseen lokeroon, johon sä et sovi, jos sä oot ihan niin kuin niissä lasten leluissa, jos sä yrität tunkea 4-muotoista palikkaa pyöreään lokeroon, niin ei siitä tuu mitään. Ja se on nyt tietenkin jokaisesta itsestä kiinni, että miten suuria muutoksia on valmis tekemään omassa elämässä ja minkälaisella aikataululla. Ne ei ole helppoja kysymyksiä. Mutta mä jotenkin ajattelen, ja mä olen nyt miettinyt tätä itse aika paljon, että meillä on jokaisella vaan yksi elämä, ainakin tällä tietoa. Ja ketä varten sitä elämää elää? Ei ole helppoa välttämättä saada toimeentuloa tässä maailmassa ja pärjätä, ja siksi monet meistä on siellä taistelee sen stressin kanssa. Mutta usein on kuitenkin mahdollista tehdä jotain muutoksia. Ne ei välttämättä ole helppoja muutoksia, eikä ne tuu ilman, että pitäisi jostain luopua. Mutta joskus pitää vaan tehdä se, ottaa se askel, että rupeaa tekemään niitä muutoksia, isompiakin muutoksia omaan elämään. Yksi sellaisista tärkeimmistä asioista mulle on se, että teen vaan yhtä asiaa kerrallaan. Jossain vaiheessa mä olin jopa niinkin puritaani, että mä en edes kuunnellut musiikkia, kun mä ajoin autoa. Mä en katsonut telkkaria samalla, kun mä vaikka kudoin. Ja monet näistä rutiineista on mulla edelleen. Koska mä koen, että kun yrittää tehdä monta asiaa kerralla, niin silloin ei oikeastaan tee kunnolla niistä yhtäkään. Eikä saa sitä iloa, mitä vaikka jostain lenkistä voisi saada, jos yrittää samaan aikaan olla mielessään jossain muualla. Yksi sellainen meidän nykyaikana aika ilmeinen juttu stressistä puhuttaessa on älypuhelimet. Mä aikaisemmalla videolla kerroin siitä, että miten mä olin 2 vuotta ilman sosiaalista mediaa melkein käytännössä kokonaan. Ja vaikka mä nykyään kyllä käytän somea, mun mielestä se on ehkä niitä helpoimpia tapoja, jolla vähentää stressin tunnetta, kun vähentää myös sitä älypuhelimen ja sosiaalisen median käyttöä. Aika laaja aihe, mutta mulla yksi semmonen on se, että aamulla kun mä herään, mä yritän olla avaamatta sosiaalista mediaa niin, että mun se aamu olisi rauhallinen ja että mun sieltä somesta ei ensimmäisenä pääse mieleen niitä asioita, jotka ehkä herättäisi kateutta tai semmoista jotain tunnetta, että mun pitäisi tehdä jotain muuta kuin mä olen sillä hetkellä tekemässä. Sen sijaan mä esimerkiksi saatan aamulla ensimmäisenä, kun mä herään, niin vaikka
mulla on kädessä se puhelin, niin mä saatan avata sieltä mun meditaatiosovelluksen ja katsoa sieltä päivän mietelauseen. Ja se tuo sellaisen rauhallisemman alun sille aamulle. Stressin tunne on vähän niin kuin sitä, että mieli on eri paikassa kuin mitä keho on. Mielessä pyörii ne asiat, mitä pitäisi tehdä. Ehkä semmoiset jotkut vastoinkäymiset, mitä on tullut, ja niitä sitten jotenkin vatvoo ja märehtii mielessään. Tai sitä listaa, että mitä pitäisi tehdä, miten paljon on kaikkea, mitä pitäisi ehtiä tehdä. Yksi hyvä sellainen vastaliike siihen on läsnäolo ja semmoinen hetkessä eläminen. Ja käytännössä mulle se tarkoittaa sitä, että mä yritän muistaa pitää niin kuin päivissä sellaisia taukoja, että mä vaan olen läsnä. Että mä menen ulos istumaan ja keskityn siihen, miltä haavanlehdet kuulostaa, kun ne havisee tuulessa. Tai mä katselen jotain kimalaista, kun se surisee mun vieressä kukassa. Mä hengitän syvään. Ja mä olen siinä hetkessä. Niiden kaikkien ajatusten sijaan. Sä pystyt vaan havaitsemaan, havainnoimaan sitä, mitä sun ympärillä tapahtuu. Mitä sun sisimmässä tapahtuu, miltä sun kehossa tuntuu. Ja kun sitten niitä ajatuksia tietenkin tulee, sehän ei ole hirveän helppoa niin kuin jättää niitä hetkeksi syrjään tai olla antamatta niille huomiota tai menemättä niiden mukaan. Niitä ajatuksia tulee ja se on ok, mutta se, että pystyisi aina välillä näkemään ne vähän ulkopuolelta, niin että ei ole taas siinä stressiajatusten mukana. Se on sellainen, mikä ihan hirveästi auttaa ja missä riittää ehkä harjoiteltavaa koko loppuelämäksi. Jos sulla on kiire, sä olet esimerkiksi myöhässä jostain tapaamisesta, auttaako siinä se, että sä painat kaasun pohjaa ja pulssi tykyttäen säntäilet siellä liikenteessä? Vai oletko sä, jos sä olet siis joka tapauksessa jo myöhässä, niin sillä ei varmaan ihan hirveästi ole väliä, että ootko sä nyt sitten 10 minuuttia vai 12 minuuttia myöhässä. Ja joskus se saattaa olla niinkin, että on vaan se tunne, että sä olet myöhässä tai sä tulet nyt myöhästymään. Ja sitten sä osut ja säntäilet, vaikka käytännössä se sen matkan kulkemiseen menisi suurin piirtein sama aika ihan rauhallisesti mentynä. Mä oon ottanut sellaisen tavan, että jos mä siis koen, että nyt mä myöhästyn, niin mä kyllä niin kuin siis teen parhaani, mutta mä en rupea säntäilemään enkä pitämään kiirettä, vaan hyväksyn sen, että nyt saatan myöhästyä, enkä enää katso kelloa, vaan keskityn vaan siihen menemiseen. Ja se on tuonut semmoista tosi suurta rauhaa niihin hetkiin, kun luulee myöhästyvänsä. Aika usein käykin sitten niin, että ei oikeasti olekaan myöhässä, vaan saapuu vaikka minuutilleen tai ehkä minuuttia yli. Sekin stressaaminen ja säntäily olisi siis ollut aivan turhaa. Viimeinen kohta tässä mun listalla on sellainen, mitä mä itse yritän harjoitella ja mitä mä yritän edistää, on se, että oppia luottamaan elämään. Joskus on vaikeita kausia ja tuntuu, että kaikki menee ihan päin mäntyä ja ei oikein tiedä, että mitä pitäisi tehdä toisin, että asiat alkaisi sujua paremmin. Se voi olla tosi stressaavaa ja tosi kuormittavaa, mutta mä yritän itse ajatella, että kun mä olen mahdollisimman lähellä sitä, mikä on mun oma itseni, kun mä toteutan mua omaa itseäni sellaisena kuin mä olen, jotenkin asiat järjestyy, kun vaan luottaa siihen, että kaikki menee niin kuin asioiden pitää mennä ja että mä olen nyt just siinä paikassa mun matkallani, missä mun pitääkin olla. Se antaa sellaista perspektiiviä ja tavallaan voimaa kestää niitä vastoinkäymisiä tai stressaavia aikoja. Sitten vielä sellainen uusi juttu, että mä olen perustanut sähköpostilistan. Siihen linkki löytyy tästä videon kuvauksesta.
ja myös sieltä tämän koko kanavan kuvauksesta. Joten jos haluaisit saada multa harvakseltaan ehkä noin kerran kuukaudessa postia, niin käy liittymässä siihen. Se ei maksa mitään, se ei velvoita sua mihinkään ja sä voit poistua siltä listalta ihan milloin tahdot. Eipä sitten muuta kuin muista pitää itsestäsi huolta. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!